Nyt on semmonen tilanne, että aloitetaan Five Nights at Freddy's 2 ja painetaan New Game. Mä laitoin tommosen kivan jutun, että te näette mihin mä kosken täällä näytöllä. En tiedä tykkäättekö. Mä voin sen kyllä ottaa poiskin. Joo, tässä aluksi vaan, että tää yrittää neuvoa mua. Käyttänyt tuon mun flashlightia. Mikä mä tykkään siitä. Se on niin turhaa. Mä osaan käyttää flashlightia. Tässä on nyt uudet tyypit, ketä täällä tulee. Ton ton ton. Tää on vielä pimeänä. Mun mielestä täällä on ne vanhat maskotit. Meidän vanhat kaverimme. Mutta Fall Guy saa puhua puhumisensa loppuun. Toivottavasti tää ei lagaa kauheasti. En usko ainakaan, että lagaa ihan hirveesti. Tää saattaa jopa toimia paremmin kuin tossa ykkösessä. Ykkösessä kun joku tyyppi hyökkäs, niin se jäi siihen vähän niinku lagisesti. Wow. Toi on yksi ärsyttävä tyyppi. Ja tuo Balloon Boy tossa. Tää on kakkosyönä niin rasittava. Niin, olen pelannut tätä aikaisemminkin. Ei oo täysin vieras peli. Limua. Hieno juliste. Tietokoneversiossa kun tökkää Freddyä, niin tulee tööt ääni. You are not here. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here? Siellä se. Joo, Wind Up Music Box kannattaa pitää pohjassa. Nopeammin. Mitä? It's a chica. Siis uusi chica. Tää on vähän erilainen. Tää kyllä tuutte huomaamaan tän, että miten tää peli toimii. Mä en ehkä ala erikseen sitä selostamaan. Tai ehkä jossain vaiheessa. What the music box? Mä en tykkää kun tää menee alas. Tää on vaikeampi peli kuin se ykkönen.
huomattavasti. Joitakin örrimörrejä pitää kauempana sille, että pitää Wind Music Boxia tuolla soimassa. Joitakin voi käyttää, joitakin voi häätää sille, että laittaa tätä Freddy-maskin päähän. Ja tuolla on Freddy, jota kauheasti kiinnostaakin Freddy-maski. Hehe! Näittekö te kuinka lähellä se oli? Näittekö te? Ihan varmaan näette. Tässä tää ykkösyökin on jo paljon vaikeampi kuin ykkösessä. Edessä ei ketään, sivulla ei ketään, entä toisella sivulla? Siellä on joku pikkuinen nörpelö, joka saa nyt lähteä sieltä pois. Se totteli mua. Kerta se on ekaakin, ensimmäinenkin. Laitetaan vähän Wind Music Boxia. Annetaan pikku tyypeille vähän kuunneltavaa. Ne ei tykkää, jos niiltä loppuu musaa kesken. Ne on musiikki-ihmisiä. Siis robotteja. En tarkoittanut. Noin. Easy AM. Hehe. Sinä olet siellä ja Wind Music Box on lopussa. Ei hyvä yhdistelmä. Se ei oo vielä tullut tonne asti. No se ei ollut niin vaikeeta. Jee! Mutta juu. Testaapas vielä kakkosyötä, jossa mä niinku kuolen ihan takuuvarmasti. Mä teen nyt taas niinku ehkä 2 yrityksen pätkissä aluksi tätä. Kaikki tallella. Hyvät naiset ja herrat. Sinä Wind Music Box pysyä täynnä. Vallanböi. Plus, että nyt tästä tulee Foxy. Muistattehan vanhan Five Nights at Freddy's 1 veijarin. Ja sitä ei nyt ihan sillä Freddy-maskilla karkoteta. Mut se on niin vanha, että siinä on semmonen... Siinä tulee vika, jos sitä välkyttää valoilla. Tai jos siihen tulee välkkyviä valoja. Elikkä mä pystyn välkyttämään tota taskulamppua pitämällä Foxin poissa, jos se tulee kurkkimaan sinne. Sinä! Mä vihaan sua. Sä oot pilannut mun edistymisen monta kertaa. Ja sinä olet myös Wind Music Box. Wind Music Box on varmaan sana, jota mä oon tässä eniten hokenut.
Ei. Täällä on musiikkia, älä hyökkää mun kimppuun. Olen niin kiltti. Mangle, jos se nyt olisi nimesi. Noniin. Just don't forget the music box. Just don't forget the music box. Mitä? Se vaan labai. Se vaan labai. Se... Ei, mut on tullut tarkoitus painaa. Voi. Ei, älä sano, että se... No niin, tää osa oli tässä.